No niin, hyvät kilpaosaattajat. Kuten kaikki aikaisemmatkin kilpat, niin tämäkin kilpa näyttää päättyvän nyt. Aika pitkään meillä täällä on mennyt. Mutta se on valitettavaa, että se tulosten julkaisu venyy tuossa niin pitkään, mutta kun mitään ei voi laittaa valmiiksi ennen kuin viimeisen koiran pisteet on lyöty lukkoon. Tämän juhlallisen tilaisuuden aluksi ylituomari Sakari Poti kertoo päivän tapahtumista. Sen jälkeen katsotaan nuo meidän arvontojen tulokset, muistamisia, jonka jälkeen julistetaan ajokuningas. Sen verran ollaan tehty ennakkoon työtä, että päästäisiin mahdollisimman äkkiä pois täältä, että arvonnat on suoritettu valmiiksi ja meillä voittajan nimi on tuolla jo paketissa. Onnettarana meillä toimi Trackerin tekniikkapuolen kaveri, joka on täällä hoitanut ansiokkaasti tämän päivää live-seurantaa. Ei muuta kuin Sakari astu lavalla. No niin, loppuhuipennus on käsillä. Tämäkin päivä meni tosi hienosti, aivan just niin kuin eilenkin. Samanmoiset olosuhteet, suurin piirtein. Arvaukset meni vähän pieleen eilen, että tänään on joka maastossa hypännyt jänikset. Ja jostakin ihmeen syystä ne ei ollut. Kai se oli sitten tuo ensilumi, että ne sen jopa 3 yötä makaa. Tuomarityöskentely oli edelleen ammattimaista. Tänään kokeissa tuli 3 ykköstä, 3 kakkosta, 1 kolmonen ja koko kisan aikana tänään vain 1 koira luopui. Jari Siltala katsoi minuutit etukäteen. Laskettiin sieltä minuutin tarkkuudella. Eli tämä meni sitten tosi nopeasti ja juoheasti tuolla vastaanotossa se tarkastus. Kiitos kaikille. Oli mahtava viikonloppu. Kiitos sihteereille. Jari, ja ei mikään Jari kuin Jussi ja Tapani. Kiitoksia myöskin ammattilaisia, niin kuin koko viikonlopun aikana on havaittu. Samaten kuski, en tiedä onko täällä paikalla, mutta oli turvallista kyytiä, eli siitä hänelle myöskin kiitokset. Aloitetaan palkintojen jako, ja jos siinä lopussa sitten tulee vielä jotakin, toivottavasti ei hälinää, niin kaikille turvallista kotimatkaa. Ja koe on suurin piirtein päättynyt nyt, taaskaan tiedä mitä se on, mutta tällä hetkellä kuitenkin niin, että koe on, katsotaan sillä tavalla virallisesti ottaen päättyneeksi. Tietysti palkinnot jaetaan ja huomioidaan kaikki, ketä täällä on myöskin, että loppuhuipentumana on sitten lipun lasku ja luovutus seuraavalle kilvan järjestäjälle. Kiitoksia kaikille.
ennen kuin ruvetaan noita koiria ja palkitsemaan, niin tässä on muutamia pikkujuttuja, mitä ollaan päivän mittaan suoritettu ja tehty. Ja ensimmäisenä me halutaan muistaa näitä meidän porttivahteja ja oppaita. Kennelliitto on lahjoittanut meille tuommoisia hienoja paketteja. En kerro mitä sillä sisällä on, että olkoonpa yllätyksenä. Hannu Ahola ja Pekka Ikola voisi tuosta tulla hakemaan ja he saavat jakaa ne kaikille porttivahteille ja oppaille. Otetaanko seuraavana tuo tulosveikkaus? Ja siinä kävi näin, että 2 on arvannut lähimmälle, eli veikkaustulos oli 175,79. Ja koska näitä on 2, en sano vielä nimiä, niin me arvomme nyt ensin tämän pannan. Kumpasta kädestä? Tuossa. Mitäpä lue. Ja Tracker Suprapannan voittaa tulosveikkauksen arvonnan perusteella. Alkukirjain on A ja sukunimenkin alkukirjain on A. AA, toivottavasti ei siellä kerhossa. Elikkä Aimo Ahtinainen. Ahtiainen. Eli ja sitten reppu sisältöineen menee. Elikkä alkukirjaimet M ja K. Elikkä repput tuplapulloilla menee Etelä-Pohjanmaalle. Marko Ketoja, ole hyvä. Elikkä se tulos oli näillä miehillä Onko sama siellä vielä 174,50. täyspullo vai onko siellä jo tyhjä? Marko on ottanut pottia. Täys ja tyhjä. Onneksi olkoon. Ja se on nyt sitten kun ne reppupykälä. No niin. Näin tehdään. Kiitos kaikille, kun osallistuitte tähän leikkaukseen. Sittenhän meillä on tuossa tuo kaikkien tuomareiden kesken arvottu GPS-paikan, niin ja jos on vielä sama lappu, mikä siihen päivällä liimattiin, niin Jussi lukee onnellisen voittajan. Eli arvonta suoritettiin täällä tänä päivänä ja onnettarena oli Trackerin edustaja, kerrotko nimen? Juha Moilanen. Ja täällä lukee täällä arvontalapussa tämmönen kuin ryhmätuomari ja etukirjain on E ja sukunimen etukirjain on K. Eero Kehusmaa. Viintynyt rakkerimies.
Kelle se oli? Tämä oli Tuomareiden kesken. Minuuttituomareiden keskiarvo. Joo, minuuttituomareiden kesken on arvottu sitten tuommoinen hieno kuksa. Ja Arpa Onni Suosi, paikkakunnan miestä, varmaan raahelaisia rupeaa vähän jännittäänkin. J.P. eli Jouni Pentille. Hyvä. Seuraavaksi me haluamme muistaa meidän ylituomaria, vara-ylituomaria, Sakari Potia ja Jari Siltala. Seuraavaksi siirrymme palkintojen jakoon ja palkintojen jako suoritetaan siten, että koiran omistaja kutsutaan tänne ja hän jää tuonne vasemmalta lähtien seisomaan tuonne repun viereen, että saadaan kaikki yhteiskuva. Me annetaan sitten palkinnot täältä lavalta siihen. Joo, aloitetaan tämä palkintojen jako. Ja kolmanneksi tulee 13. Tässä kovassa kilpailussa oli käyttövali Tuure, Pertti Vuorela ja 0,00 tulos. Kaikki kätellä samalla. Joo, tuolla lenti tänään jo kovastikin huumori. Eilen ei vielä niin uskallettu sanoa, mutta eilen oli Pertin päivä, eli Pertti Vuorela, mutta ei ollut Tuuren päivä. Sitten 12. Käyttövälin luontopolun Tuuli, omistaja Kuittinen Pekka, 6,00 pistettä. Niin mä luen ne vaan. Joo, selvä. Ja äsken vielä niin Tuure saa semmoisen palkinnon lisäksi, vai saiko jo, kun lohtuseita, liittyen tuohon äskeiseen vitsiin. Sitten 11. Käyttövalio Jahtiukon Julius, omistaja Juhani Rintakangas, 53,38 pistettä.
10. Mestari 15, käyttövalio Alapörkän Fredi, Keinänen Raimo, Fors Jari, 55,25 pistettä. Alataanko mekin? No niin, onneksi olkoon. Vähän vaikea keskellä No niin, 9. Käyttövalio Soipan Santra, Pasi Tanhuanpää ja Satu Virtaranta, 56,75 pistettä. Tässä kohtaa voidaan varmaan mainita, että Pasi oli Koiralan perjantain SM-kisassa Jämtlandin uroksella, että peräkkäisinä päivinä rotu vaan vaihtuu. Joo, anteeksi. Soipan Santra oli myöskin Lännelohkon paras ja varmaan sai sieltä sitten jo palkinnon. Ja 8. käyttövalio Tannionni Roku, 59,17. Koskinen Pentti. Koko ajan huumorimielessä. Sitten 7. käyttövalio Meripojan Sulo, omistaja Tytärniemi Santtu, Markku ja Tiina, tulos 95,04. onneksi olkoon. Sitten 6. kaksoisvalio Juntti, Keijo Hautakangas ja tulos 99,80. Idän lohkon paras, niin joo. Onneksi olkoon. Sitten 5. Metsätuuli Sulo, Karppanen Kari ja Tuija, 132,25. Sulo saa myöskin tämmöisenä palkintona, mitä tuolla
Äsken päätettiin epäonnisin lohtutuoppi. Koira hieman loukkaantui. Kalakantoja alkaa jo olla näillä keulakoirilla niin paljon, että ei enää nosta tuonne alas. Sitten 4. Käyttövalio. Syysaamun Mierka, Iisakson Johanna, 134, 63. Ja vielä Mierka saa Mahlan maljan ja lisäksi myöskin tämän kokeen haukkumaljan. Joo. Sitten 3 jäljellä. Ja 3. tulee käyttövalio. Pelkkikankaan Remu, Korhonen Pentti, 145 ja 17 ja paras hakija muun muassa. Sitten toiseksi tässä Kilpa 2016 kisassa tulee käyttövalio Kipakankaan Kajo, Ahtiainen Aimo ja Kallio Ossi, 163,34. Ja varmaan muutakin, mutta ainakin Treverin maljan ja SAJ:n reliefi. Ja Halisen Keijo on sitten vastuussa, että nämä isännät pääsee Kotkaan perille. Ja Ajokuningas 2016, kaksoisvalio Jahtiukon Jore,
Omistaja Jorma Pirnes, Haapavesi 175,79. Joo, se pitää ottaa katossakin keveli tuolla.
Pirne. Saanko panna tuota nettisivulle? Saa. Hyvä, kiitoksia. Hienosti esiintyi koirakin. Joo. No niin, onnea. No niin. Saatko laitettua? Hei, tuolla on autosta. Oliko se 31 vai 21? No yksi. Autetaan kantamaan, kato tuota niin palakilot. Niin, mutta ei kukaan loukkaannut, että ne jakaa. Joo, niin.